Joo, kautaan mitä täältä saadaan aikaiseksi. Tässä näköjään pystyisi Pekkaa myös vihollisiin. Mä oikeesti... Sanotaan, mikä mulla on syynä, että mä tykkään nyt tästä Global Offensivesta paljon enemmän kuin aiemmista CS:istä ja vaan semmoinen, koska mä en jaksa enää pelaa CS tai oikeastaan melkein mitään peliä sillä tavalla, että mä pelaan sitä ihan hardcorena, että mä mätän sitä 247 ja yritän olla mahdollisimman hyvä siinä, vaan mä haluan pelaa nettipelejä myös välillä ihan kasuaalisesti, siis silleen, että se on hauskaa käydä pelata molemmilla tavoilla. Miten ne ei kuole? Okei, ehkä mun olisi pitänyt painaa kertaalleen. Ois kertaalleen voinut jättää ton napin painamatta. No dessu, jes. Niin tässä on tehty tosi paljon ja tässä on ilmeisesti näille aseille tehty aika paljon, että se tekee nytten niin kuin useimmilla aseilla jotain, koska tunnetustihan kun sä pelaisit CS Sword tai CS1